Ukkonen ihan tässä päällä. Kauhea ukkonen tulee. Oliko itekin katsomaan? Joo. Mä mennään kastua tästä näin. Onko se mihin päin se nyt menee? Se oli tästä ihan päällä äsken se ukkonen. Oli se niinku tonne päin. Mä kyllä tiedän niin. Äsken se oli, että se välähti ja saman tien jyrähti sinne. No tehtiin. Sä oot kyllä ihan märkä kun sä meet sinne niin. Menee niin tuolla välähtelyä ja tuolla kuuluu. Nyt välähti taas. Ei täälläkään mitään hääviä videota saa kuvata. Joo. Rupes vaan satamaan äsken ne lujat menin tuonne sisälle. Siellä. Mä katsoin vaan kun katsoin. Tuolla päin. Oli hyvä kun ensin välähti tossa noin. Sitten välähti tuolla ja nyt kuuluu ääniä. Kirjoin tossa. Se tuli yhtäkkiä yli. Se pimeni yhtäkkiä tässä näin. Joo. Oli sen aika pimeitä kyllä, mutta... Pimeni vielä ei... Samoin tuolla takana. Kun mä katsoin vaan tuossa koneella olin, niin kattelin, niin mikä vittu tuossa. Oli äsken se Pukkilassa tuolla Helsingissä päin niin se ukkonen. Aikaisemmin. Yksi tyyppi tekee semmoista 24 tunnin lähetystä nettiin, niin live-lähetystä nettiin, niin sanoo, että täällä on ukkonen, että ja siis täällä menee sähkö, niin täällä alkaa ilmastointi hälyttämään ja on pannut lukkoon sen oven taas, vaikka se on sanottu, että ei siellä ole mitään siellä muuta siinä huoneessa, niin ei pane sitä lukkoa, että voidaan kuittaamalla kyllä pois siitä. Hän lopettaa tämän lähetyksen, että ei saa kuunnella loppulähetystä viippausta sinä, niin... Tääkin on hauskasti, kun tässä niinku ihan ympärillä menee tonne Kauarkastin salamoin tuolla kiertää tässä tuolla. Jos on onko se kauas, se on Helsingin salakanta? Mitähän mä sanoisin niinku... Tuleeko se niin nopeaa tänne? Kun se aloitti 8 lähetyksen, niin se oli... Kyllä se eilisen puolella oli. Joo. Mulla alkaa mennä sadekin ohi. 8-9 maissa, se oli 9 maissa, kun se olisi ollut. Olisiko ollut 10 maissa? Onko kyllä pari vuoteen tällaista? Ei oo kyllä ollut. Mä rupesin miettimään joskus, kun puhuttiin ukkoista hirveästi ja
uutisissa oli ukkoista hirveästi, niin mutta en mä kyllä muista, että ukkoista olisi ollut täällä Vaasassa edes. Joo. Hauskasti kiertää, kun kivalta kuulostaa tuo ääni kiertää. Tuolla. Täällä ei sataisi, voisin mennä tonne. Kuitenkin pirun lämmin tuuli vielä tähän. On. Tämmönen koski oikein. Eikä ne lupasko ne tänne edes mitään tällaista? Mä en siihen maa säätä kattonut. No kun mä kattelin huomisen säätä, niin aurinkoa siellä luki ainakin siinä niin. Enkä mä muista mitä täällä, kyllä mulla on puhelimessa se Forecan säävitketti siinä näytöllä, niin ei se kyllä mitään ukkoista puhunut. Joo. Nyt ois siistiä, että tuolla mansikka rannalla taas tuolla. Niin olis. Täällä on vaan kun sadeasu päällä. Vaikka siinä on niin avaraa, niin sieltä ois siisti katsoa. Se vaikka ustaltaako niin aukiolle mennä. Muuten tein semmoisen havainnon silloin, kun se netti meillä sekoili pari kertaa. Mä laitoin se Mokkulan käyttöön. Että Mokkulahan on nopeampi kuin tää jaettu netti täällä näin. En mä nyt niin tarkasti oo kattonut, mutta joskin välissä kun mä tein testin, niin mä katsoin, että se nopeampaa toi Mokkula. Mä sain melkein 10 megaa välillä Mokkulalla. Meillä täällä on 4 megaa täällä meidän talon yhteydessä. Kyllä mä oon pitänyt Mokkula, ei ne mikään ei oo jäänyt. Onko se nyt toi netikko, ne kävi sen korjaamassa? Joo, ne kävi, kun se hajosi. Täällä oli oikein setä hetkenä, kun se koko ajan puhelin meni jutella sille jotenkin, kun mä olin menossa tästä. Sitten mä tulin, se oli taas puhelimet siinä, niin mä no joo. Eikö mä sille soitin sille talonmiehelle, että kun ne kävi korjaamassa silloin aamulla ja sitten niin ne pari tuntia tuli uudestaan sekaisin. Niin, näin tuli netikan mies sitten. Mä en edes kiinnittänyt huomioon sen, kun mulla oli se Mokkula siinä. Nyt on mulla ollut pitkäkään Mokkula, en mä kyllä. Oliko se 2 vai 3 viikkoa netti poikki muutenkin? Se oli heittänyt se toi modeemi tuosta toi jakaja, niin se oli heittänyt sen verkon jotenkin solmulle. Sitten kun oli kadonnut se päätteen. Se oli vaihtunut se lähiverkon. Avaruus oli vaihtunut. Se ei ollut enää olla. No ihan tahallaan olla jotakin, nyt se oli niinku 10 ja sitten siihen se IP-verkko. No onko se nyt 10? Joo. Toisi 2680. Se on 80 jotakin niin. Ei 80 niin. No ihan tahallaan vaihtanut se, että niin ensimmäinen kun laittaa tänne laitteita tai mistään mitään, niin se on siinä päällä heti siinä. Nyt ne neuvoo sitten, että DNS:ääkin saa ruveta käyttää, tai DHCP:tä saa käyttää. Sanolla. Tai se sanoi se netikai, että kehotetaan, ettei kävisi näin ja näin. Mutta en tiedä. Niin, mitä DHC? Omaa DHCP:tä? Niin. Että saa olla oma, kun tuossahan neuvota, ettei se ole DHCP-koneissa päällä. Lyö tähän verkkoon kiinni. Niin, että jokuhan täällä Mokasella oli Vanja Lanipihon väärinpäin sen tukiasemassa ja mitä vitsiä, että kun ei netti toimi, mikä osoite mulle tuli? Mä ihan huijuksi panin sen osoitteen, niin tää on jonkun tukiasema tässä näin. Se ei ole mitään salasana eikä mitään sinne. Niin. En mä tiedä kenellä se oli tässä näitä. Ai en mä tiedä. Joo, se oli Buffalon tukiasema, mikä se oli lyönyt väärinpäin sinne. Niin. Ai jaa. Mulla ei se ole mitään tukiasema. Mulla on kyllä, mutta se on kerran se lyönyt väärinpäin vahingossa siitä. Niin. Joo. Mä ihmettelin, kun mä tulin nettiin, että oli alhaalla äijät, ne oli ottanut sen piuhan irti. Mä että että mä korjasin se ongelmaa jo siinä, niin se oli varmaan mä sanoin, että puhuit, että jollakin on DHCP täällä näin. Niin. Joo. No kun siellä oli niin sen kannettoinen, millä se korjasi kaapista sitten jakajaa, niin niin löi tuohon mun verkkoon kiinni, niin ei se antanut IP:tä sitä kuulu. No niin. Kyllä se verkkoavaruus ihan päin helvettiä, sen piti säätää se vielä uudestaan.
olisi niin mun mielestä toi netti hidastunut sen jälkeen kodin. Mulle tuli megaa sekunnissa helposti koko ajan tuolla ja nyt ei tule 800 kilota. Mä en oo ajatellut sitä niin, mä oon katsonut speedtest.netillä ja katsonut, niin kun on 24 megan netti, niin paljonko sitä tulee sitten niinku. Mä en oo kattonut kun speedtestiä, mä sanon tosta kun sit on kyllä jo aikaa, kun mä oon kokenut, että ei se ole 15 megaa oli kyllä jotain korkeammin. Mutta eikö tänne ole kysytty valokaapeli muuten? Miksi meillä on 100 megan netti täällä näin? Ramille... Netikka, niin ei kai olisi oikeastaan mikä se on Anvi. Niin siellä Anvian sivulla lukee, kun se saatavuus, siellä lukee, että kuitu. Joo. Varmaan maksaakin, jos sellaiselta niin vaikka. No mutta kun täällä on se kuitu, niin mitä sitten meinaa? Kun ei ne tarjoa mitään muuta kuitua tänne näin enää. Jos mä olisin oman netin tänne, niin kuidun ne tarjoaisi. Ai jaa, näin. No sitten. Silloin kun se ekan kerran silloin hajosi se netti, niin se mun naapuri puhui silloin, että se sanoi, että se puhui jotakin siitä niinku. Että se oli juttelemaan silloin, kun se oli joku netikan mies silloin, kun se ekan kerrankin hajosi täältä. Joo. Se heti perään saman tien uudestaan ja... Iltaa. No en tiedä.